nykyautoissa on yleistynyt tällaiset hätäapujärjestelmät ja apujärjestelmät. Tässäkin autossa on kaksi nappulaa. Tuossa on SOS-nappula ja sen viereinen nappula, josta saa jotain apua. Mitä näillä tehdään ja milloin? No eli esimerkiksi tässä autossa, missä istutaan, niin meillä on katossa täällä kaksi painiketta, joista ensimmäinen on SOS. Punainen värikin jo kertoo, että kyse on tavallaan hätäpainikkeesta. Eli jos joudutaan esimerkiksi todistetaan kolari jossain tai joudutaan itse kolariin tämmöiseen, tarvitaan tavallaan kiireellistä apua paikalle, niin silloin me käytetään hätäpainiketta. Puhelu yhdistyy palvelukeskukseen suoraan ja saadaan puheyhteys ja apu paikalle. Ja mikäli mä ymmärsin oikein, niin tämä myöskin soittaa itsestään apua, jos airbagit on lauennut. Joo, kyllä. Mikäli joudutaan semmoiseen kolariin, missä turvavarusteet laukeaa, niin auto soittaa automaattisesti palvelukeskukseen, avaa automaattisen puheyhteyden, lähettää auton sijaintitiedot, kaikki valmiiksi sinne. No entäs toi toinen nappula sitten? Milloin sitä voi käyttää? No toinen nappula on tavallaan, sitä voitaisiin ehkä kutsua vähän niin kuin tavallaan palvelunappulaksi enemmänkin. Eli tämmöisissä ei niin kiireellisissä tapauksissa tai tavallaan hätätapauksissa. Eli jos sulla ei auto käynnisty vaikka pihalta tai tuut kaupasta ulos ja huomaat, että sulla on rengas rikki, niin sit sä painat siitä napista ja jälleen kerran puhelu yhdistyy palvelukeskukseen, mistä lähetetään sitten oikeanlainen apu oikeaan vikaan, mutta niin kuin kiireettömissä tapauksissa.